No nuo keskittymisvaikeudet näkyy arjessa niin, että ihan sama minne mä menen vaikka niinku vessaan tai vaikka mä en tekee yhden leivän aamupala, mun on pakko laittaa vaikka musiikkia sillä matkalla, että mun on niinku jotain, mihin voi vähän tekoilla näin ja ei pysty olla vaan paikalla ja mä voin niinku olla vähän niinku omien ajatuksien kanssa. Et häiritsee tosi paljon normielämää, että kun pitäisi just vaan niinku olla näin, niin se on ihan mahdotonta. Kyllä niinku toisten kuunteleminen on niinku vaikeaa tai keskittyy siihen, että jos mä kysyn jotain asiaa. Välillä mä kyllä sit mainitsen mun kavereille, kun mä sit en keskity niiden asioihin tai juttuihin, niin mä just sanon niille, että anteeksi, että jos mä en niistä kuunnellut, kyllä mä ymmärrän, että se voi joskus ärsyttää niitä. No, jag hade nog till exempel märkt det kanske mycket på fritiden, att jag kanske glömmer bort tiden jättelätt och att jag måste få liksom vänner och närvarande människor att påminna mig när jag ska fara hemifrån eller när jag ska fara till träningarna, så att jag inte bara glömmer bort mig och jag bara kan inte fokusera på en sak. Jag har planerat att jag ska till exempel städa huset och jag börjar göra något helt annat och sen har jag liksom gått i den där cirkeln att jag inte gör någonting sen till slutet. Jag bara ligger i sängen och gör ingenting. Jos mä niinku haluaisin vaikka lukea jotain kirjaa, niin se ei oikein onnistu, että mulla just pitää lukea monta kertaa, että saa niinku tajua asioita tai sellaista. Kyllä mä oon kirjoja lukenut, mutta sit jossain vaiheessa on vaan jäänyt, kun mä oon huomannut, että ei se oikein vaan niinku meinaa sujua ja en mä ikinä saa luettua mitään niinku loppuun asti, mitä mä oon lukemassa.